No se on moro. Tämän videon aiheena on, että kun tehdään tämmönen pikkunen putkirakennelma, niin miten me saadaan notsattua nuo putket. Elikkä huomaat, siinä on 2 putkia, mikä on notsattu. Näin. Miten me saadaan nämä notsaukset tehtyä. Ja sitten, mikäs tärkeintä, miten sä saat tehtyä paperimallin noista notsauksista. Eli sä tulostat sen paperiin, veät sen sun paperin tämmöisen putkeen ympärille, tussilla piirrät siihen se paperista jäljen rälläkällä leikkaat, niin sulla on tämmöiset täydelliset notsaukset. Eli toisin sanoen, miten sä saat tehtyä tämmöisen, eli nämä notsaukset, sitten siitä vielä tämmöinen paperin kuva, minkä voit tulostaa. Eli tää on nyt se meidän tämän videon aihe. Eiköhän lähetä piirtelemään. Lähdetäänpä sitten piirtelemään. Eli otetaan sketsi taas tuolta ja otetaan vaikka nyt tuo tästä. Piirrellään ensin semmoinen rautalankaversio, otetaan tuolta tuo putki ja piirrelläänpä tähän vaikka, tämähän meillä voisi olla vaikka 1000, nyt meni liian lyhyeksi, otapa 1000, no mitä mä nyt sekoilin, 1000 tänne, 1000 milli, eli 1 metri ja ihan tänne vaakataso, eli tuon. Sitten otetaan toinen putki, me taas se vaikka tuolta tänne ja pistäpä 650. Tällä 600. Tällä ei ole väliä. Sitten mitoitellaan, otetaan dimension, näitten etäisyys. Niin jos me haluttaisiin taas vaikka nyt se 500, otetaanpa täältä tänne, niin se saadaan tuo puolen väliin, niin tänne pitää laittaa 200. Niin nyt se on täältäkin tänne 200. Eli näissä me tehdään putkia, 2 putkia yleensä. Tehdään tänne vaakaputki vielä, eli otetaanpa se tuolta. Tää hetkonen. Muutetaan sen verran vielä, että tehdäänpä tästä semmonen 150. Eli että se tulee näin lähellä. Sitten tätä putki, lainityökalu tuolta tänne, toinen tänne. Nyt me voidaan mitoittaa ne. Nyt huomakkaa, tämä on pitempi kuin tämä toinen. Me voidaan erikseen mitoittaa kumpikin, tai sitten voidaan painaa kontrollipohjaan ja valitaan tuo ja tuo. Nyt kun on valittu, mennään tuonne equal, se pakottaa ne yhtä pitkiksi. Eli nyt jos mä tätä pitennän, niin se pitenee tuo toinenkin, huomattako? Nyt mitoitellaan, otetaan dimensio ja paljonko me täältä haluttaisiin se tänne. No sehän voi olla tuo 225. Pistää tämä toinen sama, että se on 225. No. Nyt me ei tarvitse tämä toinen puoli tätä ylempää mitoittaa, niin tuo toinenkin on automaattinen sitten samalla kohtaa. Voidaan laittaa mitta, tai sitten voidaan kahtua kuluma, eli jos tänne haluttaisiin, tänne väliin, että se olisi se 4/5. Nyt pistää Finish-sketchiä. Otetaan tämä Create-valikko. Täällä on tämä Pipe, Circular, ja tehdään sitten, että se on ontto sisältä se putki. Valitaanpa tuosta ja pistetään tänne, että se voisi olla vaikka 48,3 vesijohtoputki ja 3,2 milli seinämällä, eli aika jäsäkkää putkia. Noin. Se hävisi meitä sketsi, mennään piirrevalikkoiluun ja sketsi taas näkyy vielä. Taas se sama paippityökalu tuolta. Tuonne valitaan. OK. Taas sama haetaan paippi täältä tuolta. Valitaan tuonne. Nyt me voidaan tänne laittaa new body. Otetaan uudestaan paippityökalu täältä ja tuonne ja new body. Nyt voi ottaa sketsi pois näkyvistä. Ja huomakkaa, meidän pitää tehdä ensin näihin putkiin notsaukset. Nyt meillä on täällä tää bodies, jos otetaan tää 1 ja 5, eikö 1 ja 2 pois. Huomakkaa, se on suore putkenpäät. Ei ole vielä notsausta tehty niin. Ja miten se notsaus tapahtuu? Mennään Modify-valikko. Täällä on tämmöinen Combine-työkalu. Ja nyt Target Body, eli mihin se meidän muokkaus tehdään, niin me tehdään se tähän putkeen.
Ja mikä meidän työkalu on, millä me tehdään, niin se on tämä. Ja tänne vaihdetaan cut. Ja nyt jos mä panan OK, niin tämä yläputki poistuu, mutta jos mä otan tuon Keep Tools, niin se jää vielä jäljelle, eli näin, OK. Huomakkaa nyt, jos mä poistan tuo body 2, itse asiassa se teki tää ihan oikein, eli tässä on nyt notsaus, mutta tuo jäi ylimääräinen tuohon. Eli ne saisi ollakin, nyt tässä tapauksessa tämä ylempi ja alempi saisi olla umpitanku. Eli kun me käytetään niitä työkaluna, niin pistäänpä tänne, että se on umpitanko, sama hommaan tuo. Nyt se on umpitanko ja nyt me on leikattu tuolla umpitangolla. Nyt se notsaa tämä oikein tuon reuna. Eli noin. Sama homma sitten mennään Modify. Täällä on tämä Combine. Taas Target Body, me halutaan muokata tuota. Tool, meidän työkalu on tuo. Ja nyt me voidaan laittaa, että se poistaa se työkalu. Eli noin. Sitten mennään uudestaan Modify. Combine. Meidän Target Body on tuo, meidän työkalu on tuo. Nyt me tarvitaan jättää vielä tuo työkalu siihen. Taas Modify. Combine. Tuosta työkalu on tuo. Nyt me ei enää tarvita sitä, voidaan pistää näin. Nyt meillä on nämä notsaukset tehty. Nyt voi jättää tuo sketsi takaisin näkyville. Ja jos me halutaan ne putket, mennään tänne pipe, valitaan tuolta. Ja no nyt se tuleekin tuo hollow. Siis se on normaali putki. Uudestaan vielä pipe tuon. Eli näin ja sketsi pois näkyvistä. Siinä meillä on oikeasti nämä notsaukset pystyisi tekemään 1 000 000 kertaa helpommin, jos tässä olisi ostettuna tämä putkikirjasto. Samalla kuin Inventorissa tässä SolidWorksissa. Tuo on tosi työläs tehdä tällä, mutta näin ne saa tehtyä. Tämä Fusion on siitä hyvä, että sillä voi tehdä vaikka mitään, mutta se mihinkään se ei ole niin paras työkalu. Mutta voi tehdä todella monenlaista. Mutta nyt meillä on tosiaan siellä notsaukset on tehty. Mähän tein muuten äsken vähän tyhmästi nämä putket, mitä mä tein tänne. Mä pistin vahingossa join. Meidän pitää laittaa se new bodyksi. Koska jos on join, niin se yhdistää nuot. Eli tuo nyt, kun se on join, niin se on yhdistänyt nämä kaikki 3. Eli tuokin vielä tuolta, pistää sekin new body tuonne noin. Eli nyt meillä on kaikki täällä erikseen. Ja nyt kun me tehdään se näihin, meidän pitää tehdä nyt se paperimallinen. Eli me halutaan paperilla piirtää putken nämä notsaukset. Niin otetaan muu pois näkyvistä. Otetaan tämä 1 vain näkyviä ja ruvetaan tekemään se tästä. Joo, otetaanpa tänne. Saataisiko me tuosta itse asiassa, mennäänpä tuonne, tehdä aputasoja. Missä täällä on cylinder, tangent plane. Onpa tuolla tangent planeillä tuosta. No vaikka tuohon. Ja nyt meidän pitää tuosta tehdä se, otetaan alaspäin. Eli se meidän putki oli niin -48,3 jaettuna 2 näin, niin huomakkaa, nyt se on tuolla putken puolivälissä. Sitten voidaan ottaa tämä toinen aputaso, tuo ensimmäinen pois näkyvistä. Tehdään sketsi tuolle pintaan. Nyt meidän pitää tehdä tänne sellainen leikkuri, millä me leikataan. Eli käytetään, mä piirrän näyttää mitä mä tarkoitan. Eli tämän mallinen, tällä ei ole väliä. Se voi olla vaikka minkä mallinen, tämmönen. Huomakkaa. Se ei saa mennä tuo yli, me ei haluta tuolta puolelle leikata. Eli nyt extrude, valitaan tämä. Valitaan tänne, että symmetrinen. Ja valitaan 0,1 milliä. Leikataan. OK. Nyt se leikkasi kumpakin suuntaan 0,1. Niin nyt se on oikeasti silloin 0,2 millin tämä
rakoo tuolla. Sitten mennään tänne sheet metalliin. Täällä on tämmönen kuin sheet metal rule. Katsotaanpa täällä vaikka, mitähän me näistä muokattaisiin. Vaikka tämä kauharunko käytetään sitä ja pistetään tänne paksuudeksi, niin se 3.2, kohan meillä oli seinämävahvuus. Niin se taisi olla. Sitten vaan closea. Create-valikosta Convert to Sheet Metal valitaan tämä putki. OK. Sitten tuolta Create Flat Pattern valitaan tuo ja OK. Ja näin. Siinä meillä on levityskuva. Ja huomakkaa, se ei ole ihan täydellinen, koska täältä näkyy nämä, kun se ei ole suorat ne reunat. Täältä ne näkyy vähän erilainen. Mutta sillä ei ole väliä. Näin me saadaan tehtyä se. Sitten kun tämä Finish Flat Pattern on tehty, voit sulkia sen tuosta. Ja nyt tässä vaiheessa tallenna. Klikkaa tuolta tallenna ja laita sille vaikka että harjoitusputki nimeksi. Mennäänpä tuonne ja tallenna ja se voi olla se harjoitusputki. No. Nyt tuonne tuli harjoitusputki, niin me tiedetään, että se on. Se tallentaa se. Sen jälkeen mennään tänne File. Eikö, anteeksi sanoin väärin. Täältä Design. Ja täällä on Drawing ja From Design. Klikataan tuohon. Ja nyt, että halutaanko me se mille paperille, vaikka nyt A4, halutaanko me, että se on vaakasa tai pystyssä tämä meidän paperi. Mä nyt valin, että se on A4 ja se on pystyssä. Sitten vai OK. Nyt tässä joudutaan pikkusen aikaa sitten oottele, että se raksuttuu. No, tuo pois näkyvistä. Sitten mennään tuonne Base View, eli tuonne. Valitaan tämä meidän putki. Ja valitaan täältä tämä Flat Pattern. Nimellä tulee vain tämä yksi. Ja huomakkaa, skaala on pakko olla 1:1. Sitten OK. Nyt sitten tämä pyöräytetään sitä. Otetaan vaikka tuolta kiinni ja pyöräytetään tuollain. OK. Raahataan tänne. Noin. Pikkusen alaspäin. Noin. Siinä se on meillä. Eli nyt kun otetaan tämä paperi tästä, sä tulostat se, leikkaat saksilla tämän tästä irti. Tuolla sä joudut vähän oikasta nuot reunat tuolta pois. Niin oot leikannut saksilla irti, lyöt sitten se sun putken päälle tämän ja teipillä kiinni. Merkkaat vaan tussilla nämä päät, rälläkällä muotoilet. Niin se on siinä. Sitten sulla on valmis notsattu putki. Eli näin helposti se käy sitten. Eli sitten kun sä oot sen paperin tehnyt, pyörät sen vaan tähän putkeen ympärille ja tussilla piirret ja leikkaat, niin sitten sulla on tämmönen putki. Ja sitten se passaa näihin kaikkiin. Eli näin se tapahtuu. Mutta joo, se on moro.